Hyvää aamupäivää kaikille. Olen Susanna Hoikkala, työskentelen erityisasiantuntijana Lastensuojelun keskusliitossa ja Luotsaan toisena puheenjohtajana tätä 2E-ryhmää, eli sijaishuollon ohjausta ja valvontaa. Ja huomenta minunkin puolestani. Minä olen Raija Kojo Eksotesta ja olen tässä ryhmässä toisena puheenjohtajana. Sihteereinä meillä toimii Teija Aaltonen tuolta Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksiköstä ja Jaana Tervo THLstä. Ja meillä on myös äärimmäisen mahtava työryhmä tässä tukena ja innostunutta ja sitoutunutta työskentelyä tähän mennessä. Mut et meidän tavoitteena on tosiaan ei sen enempää eikä vähempää kuin tuottaa valtakunnallisesti yhdenmukainen ohjauksen ja valvonnan toimintatapa sijaishuoltoon. Niin ikään meidän tulee vahvistaa sijoitettujen lasten ja nuorten tarpeiden kuulluksi tulemista ja mahdollisuuksia vaikuttaa heidän omiin kasvuyhteisöihinsä. Ja varmistaa sijoitettujen lasten ja nuorten oikeusturvan toteutuminen sekä vahvistaa heidän tietoisuuttaan omista oikeuksistaan. Ja se, mitä me ollaan oikeastaan tähän mennessä tehty, on se, että me ollaan tehty sellaista kokonaiskartoitusta siitä, että mitä tämä sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan kenttä noin niin kuin ylipäänsä tarkoittaa, ja kerätty myöskin yhteen nykyisiä ja olemassa olevia toimintatapoja, ja niiden pohjalta lähdetty sitten jatkamaan työskentelyä. Ja tässä on kuvaus siitä, missä nykytilanteessa eletään, ja ei ole ihme, jos näyttää vähän sekavalta sitä se myöskin tuolta, yhtä valvontatehtävää toteuttavan viranomaisen roolista Nämä niin kuin oikeastikin on. Eli tuota, puhutaan ennakkovalvonnasta, jolla tarkoitetaan niitä asioita, mitä ennen toimiluvan saamista pitää palvelun tuottajan tehdä. Ja, ja, siinä tietysti keskeisiä toimijoita on Valvira ja Avi, mutta myös sijaintikunta, jonka kanssa monet yrittäjät käy keskusteluja siitä, että millaista palvelun tarvetta, millaisia tukitoimia on mahdollista saada. Mutta sen jälkeen, kun toimilupa on saatu ja toiminta on käynnistynyt, niin sitten tuo onkin aikamoinen viidakko, ketä kaikkia toimijoita siinä sen yksikön ympärillä toimii. Ja, ja tarkoituksellisesti on niin hyvin tämmöiseen tiivistetty malliin tämä kuva piirretty, jotta siitä näkyisi, että, että todellakin moni toimija ja periaatteessa kaikki, ketkä siellä käymme, niin käytämme samoja tausta-aineistoja, kysymme samat asiat, onko huoneet 12 vai mitä, ja näin edelleen. Eli niin kuin tässä todellakin on järkeistämisen varaa aika lailla paljon. kuntia on tuohon nyt laittanut tuon kolme, mutta että niitä voi olla huomattavasti enemmän, ja sitten jokaisella kunnalla on vielä omat erityiset tapansa tätä ohjausta ja valvontaa, silloin kun se suunnitelmallista on, niin toteuttaa oman kokonaisuutensa sitten tuo, tuo no reaktiivinen valvonta on myös, myös, tätä suunnitelmallista, mutta siihen sisältyy myös sitten se, se, elementti, että kun joku menee pieleen, niin mitä sitten tapahtuu ja, ja sitten siihen tulee mukaan myös eduskunnan oikeusasiamiestä ja muita toimijoita. No sitten, kun näitä uudistuksia ja suunnitelmia lukee, niin meidän ryhmässä on herännyt kysymyksiä siitä, että mitä näillä muutoksilla sitten tulevaisuudessa voidaan saada aikaan ja mitkä on meidän näkemyksen mukaan erittäin tärkeitä kysymyksiä ja jokaisen tiplan päässä tai lauseen päässä on kysymysmerkki, koska meillä ei ole vastauksia niihin. Mutta se on yksi asia, johon varmaan niin kuin tämän syksyn aikana sitten haetaan ainakin niitä ajatuksia ja ehdotuksia. Elikkä mitä, mitä jos jatkossa tämä palvelut menee rekisteröinnin kautta ja tämmöiset valvontakäynnit jää historiaan? Ilman mitä lupatarkastuksia voi aloittaa sijaishuollon toiminnan, mitä se tulee tarkoittamaan lapsen näkökulmasta, perheen näkökulmasta, kuntien näkökulmasta. Mitä oma valvonta, jos siitä tulee se ensisijainen valvonnan malli, niin mitä se voi tarkoittaa? mikä sitten on kunnan rooli jatkossa ja mikä on maakunnan rooli jatkossa. Ää, tässä on parin dian verran sitten koottu näitä tuen ohjauksia ja valvonnan lähtökohtia. Mennään nämä ihan nopeasti läpi, mutta tietenkin niin kuin lähtökohtana on se, että meillä on perusoikeudet ja, ja julkisen vallan tehtävä on niitä, niitä valvoja. ja Niitä on erilaisia keinoja ja tuohon viimeiseen kohtaan, missä sanotaan, että sijoittajakunnalla on ensisijainen vastuu, valvonnasta, niin nimenomaan siis lapsikohtaisesta valvonnasta. Lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän rooli on puhututtanut paljon meidän työryhmässä ja, ja toki hänellä on erittäin suuri vastuu siitä, että yksittäisen lapsen asiat toteutuisi niin kuin, niin kuin ne laissa ja, ja kaikissa ohjeistuksissa on tarkoitettu ja siinä on vielä paljon kehittämisen varaa, mutta se on yksi meidän työryhmän tehtävien painopistealueista. No sitten kun mietitään, että mitä se sijaishuollon valvonta sieltä lapsen näkökulmasta tarkoittaa, niin, niin, tietysti kulmakivenä on nämä lapsen oikeudet ja yleissopimukset, kansallinen ja kansainvälinen, kansainväliset sopimukset ja lainsäädäntö. Ja, ja tuota, ää, tuossa arjen työssä kyllä näyttäytyy se, että välillä ollaan aika kaukana sen hahmottamisesta, että millä oikeudella ja velvoitteella me tätä työtä tehdään. Ohjauksella ja valvonnalla ja niillä elementeillä, mitä tässä nyt on tuotu esille, niin haluaisin nimenomaan tähän lapsen turvallisen ja yksilöllisen tarpeisiin vastaavan sijaishuollon osalta todeta, että se mikä helposti niin kuin mielletään, että se on nimenomaan valvontaa ja, ja niin kuin tarkastusta, niin, niin siinä on aina se ohjaava näkökulma myöskin. Ja tavoitteena on se, että jokainen lapsi saisi turvallisen ja yksilöllisiin tarpeisiinsa vastaavan sijaishuollon. Mutta miten tämä sitten, tämä kaikki, tämä koko kokonaisuus toteutetaan niin, että, että se oikeasti palvelee sitä tavoitettaan. Ja, ja tota niin, todellakin me tarvitaan keinoja siihen, että kuinka tätä ohjaus- ja valvontatehtävää tukea unohtamatta toteutetaan yhteistyössä erilaisissa sijaishuollon muodoissa. Ja oikeastaan sellaisia ää, tiivistyksiä ja, ja asioita, joita, joista ollaan niin tähän mennessä hyvinkin kattavasti ja laajasti meidän ryhmässä keskusteltu. Ne liitty, liittyy ekanakin näihin, näihin, tosiaan eri toimijoiden roolien epäselvyyteen ja toiminnan päällekkäisyyksiin. Eli kuka valvoo, mitä valvoo ja miten valvoo ja ohjaa ja tukee tietysti siinä yhdessä myöskin. Ja, ja sitten olemme todenneet, että tässä on aika paljon myöskin tällaisia tiedon kulun haasteita ja siitä, että miten Tieto, tieto on niin oikea-aikaisesti saavutettavissa. Lapsen äänen esiin nostaminen ja, ja siihen liittyvät kuulemisen taidot sitten ihan näillä konkreettisilla ohjaus- ja valvontakäynneillä on hy hyvin tärkeä teema. Ja jotenkin meidän, meidän työryhmän kesken vallitsee yhteinen ymmärrys siitä, että tulevaisuudessakin tarvitaan hyvin eri, eri tasoista tukea, ohjausta ja valvontaa, ja siihen on itse asiassa monia mahdollisuuksia sen toimivaan kehittämiseen. Ja myöskin ollaan paljon puhuttu tästä niin kuin omavalvonnasta, että sehän nyt on, on niin kuin strategisesti nostettu niin kuin kaikkein keskeisimmäksi ohjauksen ja valvonnan keinoksi, mutta että, että todetaan, että se ei niin kuin yksin ole riittävä kyllä tulevaisuudessakaan, että, että sellainen omavalvontaan liittyvä oman toiminnan, toiminnan kriittinen arviointi niin tulisi olla ihan automaattisesti jokaisen sijaishuoltoyksikön peruskauraa niin sanotusti. Ja tämä tuki, ja ohjaus ja valvonta niin, niin kytkeytyy totta kai myöskin sitten näiden sijaisuoltopalvelujen hankintaan ja kilpailuttamiseen, mistä tuossa varsinkin edellisissä esityksissä kuulimme. No mitä me ollaan sitten touhuamassa tämän syksyn aikana? Tässä on alustavaa hahmottelua siitä, että mitä tämä meidän tuotos sitten tulisi pitämään sisällään. Eli me halutaan selkiyttää tätä ohjaus- ja valvonnan toiminnan sisällöllistä määrittelyä ja siihen liittyviä laatukriteereitä, jolloin tietysti tämän niin kuin laadukkaan laitoshoidon ja perhehoidon kysymykset liittyvät olennaisesti tähän meidän, meidän työryhmään työskentelyyn. No, eri toimijoiden selkiytetyt roolit, vastuunjako ja, tiedon kulku eri toimijoiden välillä, aina siitä kansallisesta koordinaatiosta ja ohjauksesta sitten ihan sinne lapsikohtaiseen seurantaan. Me rakennetaan kuvausta myöskin eri sijaishuoltomuotojen näistä erityispiirteistä ja niiden huomioimisesta ohjaus- ja valvontatoiminnassa niin ikään me tuotetaan kuvausta toimintatavoista, joilla sitten turvataan että sijoitettujen lasten ja nuorten näkemysten kuuleminen ja, ja, kuulemisen taidot. Ja myöskin sitten lapsille ja nuorille mahdollisuuksia ottaa yhteyttä sosiaalityöntekijään ja valvoviin viranomaisiin. Ja tietysti innovaatioitahan tässä tavoitellaan ja, ja sellaisia tässä nyt on alustavasti mietitty, kuten yhteistä datapankkia, jossa esimerkiksi olisi nappia painamalla löydettävissä tiedot, että onko siellä yksikössä nyt varmasti jokaiselle lapselle se vähintään 12 neljän huone olemassa, että sitä jokaisen kunnan virkamiehen tarvitsisi eri, erikseen käydä kysymässä ja niin edelleen. Ja myöskin purkaa näitä päällekkäisyyksiä, myöskin lisätä läpinäkyvyyttä tähän, tähän toimintaan yli. Päänsä. Ja sitten mietitään myöskin tätä omavalvonnan valvontaa, niin ehkä hassulta kun se kuulostaakin, niin jollakin tavalla sitä, että miten siitä omavalvonnasta sitten saadaan sellainen oikeasti toimiva muoto, että sillä pystytään turvaamaan lasten hyvinvoinnin ja turvallisuuden toteutumista sitten sijaishuollossa. Mutta oikeastaan näillä koordinaateilla me tätä syksyä nyt sitten jatketaan.